kello karvaa vaille 11. Enpä olisi uskonut näkeväni tätä päivää ja tässä vaiheessa. Eli tunnelia pitkin just kävelen Estrejaa. Saa nähdä, miten vaikuttaa tähän päivään. Vähän lyhyeksi jääneet unet ja normaalista poikkeava heräämisaikataulu. Mutta nyt on ainakin heti aamusta mukana, kun recreationalit on paikalla, niin toivottavasti nyt saisi sitten hyvän pöydän palkinnoksi siitä hyvästä, että olen täällä. Joo, siinä sitten tunnelia kävellään toiseen suuntaan. 41 pionni oli lähtöpino UTG-stavaus 800 Italialta. Katon cutoffist kongit, 2400, pit hän maksaa. Floppi 642 väriverolla, mua ruutu kuningas. Hän liidaa 2.8. Mä olisin, että hetkinen. Akat, jätkät, kympit, mitun liidi tää nyt on. No minä olen 6.5. Hän ottaa, tuijottelee hetken ja ottaa. Turni S. Hän check. Mä olisin, että no, check vai bet, että kumman lainilla se maksaa ennemmin yhden kadun lyönnin, nyt vai riverillä. Ajattelin, että nyt kun mä lyön, niin ei se ikinä tule kylkeen, että voin sit riverin navigoida fiiliksen mukaan. No mä lyön 7. Hän tuijottelee hetken, lyön 14.5. Okei. Mulla on se ruutukurko, mulla on ne kongit, eli mä blokkaan hänen AK:ta. Mä olisin, että liidaako se setit flopilla. En nähnyt näitä vaihtoehtoja, totesin, että ei se nyt niin kuin mun mielestä valuekäsi ole ihan hirveesti. No ei mitään syytä muuta kuin maksaa, että hän saa, jos hän käänsi pilliksi kaikki väliparinsa, ihan sama mitä hänen on, niin mä vaan maksan riverit. Riveri blankko, kun parittaa kutonen ja hän menee allin 14 jotain, niistä maksan. Hänellä on AK. Kyllä mua niinku ounata aivan pystyy, niinku aivan pystyy. Kyllä mä oon kala, ei siitä pääse vaan mihinkään. Mut eipä sitten muuta kuin kassalle. Sitten taas paineltu vähän nappeja. Ammus numero 5. Turnauksessa olen 5500 euroa nyt sisällä. Turnauksen sisäänosto on siis 1100 euroa per kappale. Ja tämä on 5. S10 offari. Avaan. Alkupäästä oliko UTG, sieltä tulee välimaksu. Cutoffi tai joku putto, niin vastaava lyö 3 betin. Alkan olla sen verran lämmöissä tähän omaan pelaamiseen. Nyt mennään jo vähän niin sanotusti läpällä. Eli en ole menossa maksamalla käytännössä potteihin sisään. No minä painan siihen 4 betin, että mulla rangeet utkissa. Ei muuta kuin klikataan 9 kiloa. Hold, potti tänne. Vähän matkaa eteenpäin. Tulee jostain keskeltä avaus. Mun oikeat puolet hijackistaköhän se oli. Italia lyö 3 betin. 3300. Mun AT suitti, ne ei oo kovin syviä. No ei kiinnosta kyllä kippailla. Mietin, että käännänkö pilliksi, lyön tähän kylkeen. Otetaanko flopin kautta? Mä painan nappeja, otetaan flopin kautta. Blindit kippaa, avaa ja maksaa 3 way flopille. Potissa joku 11.5, mitä nyt onkaan. Floppi on meillä aika hyvä, kun on takavärinveto. Akka jätkä 8, tupla kutari. Check. 3 vettä, lyö pienen. 2.5. Hän on siis nuorempi italialainen. No, mulla on tupla kutaria. Ässä. Ei muuta kuin suoraan 10. Painetta, mitä mä tekisin, jos mun jätkät rouvat, jos mä olisin niin päätynyt vaan flättäämään. 10. Kippi. Pitkä tankki. Ja kippi. Poika väitti, että kippas kurkot. No en usko pätkääkään, että kippas kurkot. Jos kippasi, ok. Tauon jälkeen tulee rouvat. Avaan 2.5 kiloa. Putton maksaa, SP maksaa, PP maksaa. 4 way floppi, potis on 11 tai jotain. 8.2.2. Väriverolla. Mua risti rouva. Check. Mä löin 4 kiloa. Putton fold. SP maksaa. PP-kippaa. Turni S, mikä mukaan.
avihulyä siihen. 4500 tai jotain, 25 pinnaa. No, ei kipata, maksetaan. Koska hän voi lyödä myös kaikki värinvetonsa, että saa ilmaisen riverin halvalla. Yrittää ehkä sellaista. Riveri 10. Hän check. Minä check back. Hänellä S jätkä ristiä. PB:ssä on pikkupino, mua on S9 suitti. Lyön 3 kiloa, 2,5 PB:tä. Sama S jätkä suittimies ottaa. Hän on siis jo kerran aikaisemmin vain flätännyt rouvat, ei mua vastaa, mutta otetaan muita vastaa. Oopista. Hän ottaa, on se, että jaha, viimeksi oli S jätkä, kerran nähty rouvat. Se on aika tiukka range. Maksurange, mihin hän maksaa. Shortti maksaa itsensä, ei lyö allin, ei kippa, maksaa. Mennään 3V flopille. Floppi S rouva 10. Rainbow. Mulla on takavärinveto. Shortti check. Mä lyön pienen muistaakseni 2500. Eli jos shortti menee allin, niin tää kolmannella äijällä on pelko siitä, että minä voin lyödä lisää. Hän maksaa, shortti kippaa. Se, että jaha, mitähän minä jatkan tätä kättä. No turni 9, ei se edelleenkään tunnu hyvältä. Menin toki AJ:sta ohi. Minä lyön 4000. Hän maksaa. No se, että olen nyt kerrankin 9. Olen nyt kerrankin riveri 9. Jakaja kääntää. Patam! 9. Jää! Yeah. No sitten mä siinä teen parhaani. Näyttelen mitä kykenee ja survon sisään ja pihu maksaa. Voitan. Hänellä on kurko rouva. Siitä hyvät tuplat. Tapahtuipa kerrankin jotain hyviä asioita. Ja sit oikeastaan viimeinen merkittävä tapahtuma. Shortti, kuka oli edellisessä kädessä, PB:ssä, niin nyt sitten survo allin 7100, kohan se oli. Mulla on buttonilla muistaakseni. Kasit otan, hänellä on S10. Hän riveroi kuninkaan, eli ei pärjätty siinä kilpailussa. Harmittava kyllä, olisi ollut tärkeä potti, tuokin. Kaikki potit on tärkeitä tässä vaiheessa. Mutta tauolla ollaan. Ja 6 miljoonaa on jo prize pooli, eli aika meidän miehekäs palkintopotti voittajalle. Viime vuonna oli 600 tonnia voittajalle. Tässä kolmosen avaa nutkista. Mun vasemmalta tulee heti maksu. Muut kippaa headsappina 4-5-5 mun takavärinvedolla. Lyön 4 kiloa muistaakseni. Hän maksaa. Turni 3-5 avaa mulle värisuoran gutarin. Sökötän. Pihu lyö, olisiko 8,5. Minä toteen siihen, että jaha, sulla on joku pari olevinaa. Minä tsekkaisin kaikki mun yliparit. No, tsekreissaan siihen 21,5. Hän maksaa. Riveri 6. Ja liikun oolin. 40 risat. Pihu ottaa pitkän tankin ja kippaa parin minuutin jälkeen. Ahaa! Kun päästä avaan, uusi pelaaja on istunut pöytää, flättää. Heads-upina mennään flopille. Rouva 6-7. Sökötän. Hän lyö pienen. Otan turnii herttäessä. Avaa takavärinvedon. Lähden liidaamaan vähän alle puoli pottia. Vihu ottaa. Riveri Blanco 3. Painan. Pikkasen alle puoli pottia. Vihu ottaa pitkän tank foldin, foldaa lopulta. Ja minä käännän esiin. Pärän pillin. Tulee avaus. Minit 8. Buttonit maksu. Mulla on 9 jätkä suitti. PB:ssä täydennän. Ja loppaan värinvedon. Sökötän, menee checkinä läpi. Turni Blanco. Lähden lyömään puoli pottia. Kippi, buttoni maksaa, riveri 9, osuu mulle keskipariin, painan edelleen 30 pinnaa valuena, vihu maksaa, manaa itsensä alimpaa helvettiin, koska mun 9 on hyvä. Sitten aletaan lähestymään kuplaa, on tulee avaus 13, maksan S3, PB maksaa, 3V floppi, jätkä joku, check. Briefo-aggressori lyö 30 pinnaa.
minä flouttaan siihen. Pepe kippaa. Turni joku pieni. Hän lyö edelleen 30 pinnaa. Toteen siinä vaiheessa, että pannaan ukka puntariin. Lyön 100. Hän lyö 28. Ja sit hän veti Hollywoodia hetken ja kippas. Eli siinä oli. Se on hyvä potti ennen kuplaa. Ja nyt ollaan siis kuplassa. Kuplassa ollaan taas, niin kuin näkyy, niin ihan hirveä älämölö alkoi kaikki ostaa. Nyt on 3 pelaajaa matkaa. 273 rahoille, ei kun jäljellä 270 rahoille. Nyt odotellaan, että joskus sattuisi se tähän käteen 3 pelaajaa menemään poikki, kuitenkin niin paljon pöytiä, niin mahdollista. Mutta montaa kättä tässä ei enää pelata, että kupla puhkee. 4 all-inia on tää meidän sali. Jaa, tultiinkin tähän live-kuvaa. Siellä on ystävämme KK ja all-inia. Yksi vielä mietti. No se tiedetään, että meillä on KK:lla aika hyvät. Onko nimikko käsi vai paras mahdollinen käsi, niin se on se kysymysmerkki. Katsotaan, saanko mä viestillä sieltä just tietoa, että mikä hänen käsi mahtaa olla. Onks me paras mahdollinen vai toisiksi paras mahdollinen vai jotain muuta? Onko? Ne on naulat. Asset. Kogu suitti. All in player shows king, queen of clubs. Oi, auke risti perkele. No tänhän tietää, miten tässä käy. En tiedä katkesko. Ei tainnut katketa. Ei tainnut katketa. Jaha, 5 pöydässä Olin ja Paul. Katsotaanpa nyt sitten, josko saatat. 2 pelaajaa matkaa. Shows pocket tens. AK vastaa 10. AK katkolla. Ei jää sää tai kurkaa. Reverse the king. Hei. Taas tuplas, ei tippunut. 8 pelaajaa ollut katkolla ja 1 on vasta tippunut. Sieltä tarvittiin Kimmo Kurkoa tiputtamaan. Taas tuli tuplas. Kahta pelaajaa huutaa syö. 2 on vielä allin. 2 pöytää. On the river, ball is 10-7 deuce. 3. Aha, siellä on palattu Riverille. Three-way all in. 3 pelaajaa. Two players in King 7. And the short side has pocket 10s, he has quads. It's another double. 4 oli short stackillä tuplas, eli ei katkenut vieläkään, mutta siellä on 1 all in tilanne. All in player shows pocket queens, other player jacks. We have on the ball a 5. Rouvat vastaa jätkät, jätkä pitäisi tulla, että katkee kupla. River is an 8, we lose one player. Aa, katkes, siellä voi pelattua turnille. Kupla puhkees. Huomea jatkuu. Nyt pannaan merkit pussiin, mutta 370 tonnia, eli taso nousee, niin mä itse sen tiedän muuten, mikä taso on, kun jatketaan. Niin. Varmaan joku 40-50 pp. Sorry. I'll send you on WhatsApp. Okay. Huomenta. Se on Estrella turnauksen day 2. Kello on 10. Estrella jatkuu 12. Yritän tässä nyt, kun satuin heräämään, niin käydä nopeasti nostelemassa painoja. Mä oon 45 minuuttia aikaa suurin piirtein. Niin sais pienen hien päälle, aktivoituu kroppaa. Unirytmit aivan sekasin. Eli nyt normaalisti, kun herään 13.30, eli 3,5 tuntia aikaisemmin on herännyt nyt, niin toivottavasti ei tule mitään loukkaantumista tää salilla. Se on aika iisisti. Tai ainahan mä oon iisisti, mutta nyt super iisisti. Ja
aika, niin kuin naamasta näkyy, niin aika lailla kiristää naamasta kyllä tää rytmin muutos. Mut pikasali. Sit ollaan artsi puolella ja turnaus jatkuu 14 minuutin päästä. Kimmon kanssa ollaan viereisessä pöydissä, eli päästään fiilistelee. Siinä niin saa, ei onneksi pääse ihan tylsistymään, koska onhan turnauspokeri aika tylsää. Tänään on tarkoitus pelata 10 tasoa, niin 10 tuntia, kun on tunnin tasot plus tauot. Eli semmonen 12 tunnin päivä, 14 tunnin päivä taukoineen, niin ne. Kyllä tämähän työstä menee niille, ketkä miettii. Joo, sit se lähtee kohta turnaus käyntiin. Vähän jännittää, katsotaan miten mennään. Lähtee turnaus käyntiin ja löytyy vielä Kimmokin viereisestä pöydästä. Tuli ylimääräinen 45 minuutin tauko, me ehtiin 10 minuuttia pelaamaan, kun tekniikka brakas. Täällä on siis tää applikaatio, mihin nää syöttää pelaajasysteemit, sijoitukset YMS. Niin ne ylläpito niin sanotusti kaatu. Turnauksessa on 1050 pelaajaa jäljellä, 1750 rahastettu ja voittajalle 670 kiloa. Siitä sitten jossain vaiheessa jatketaan toivottavasti kohta. Tulee avaus. Mä otan 7-9 suitilla buttonista, muut kippaa. Loppi kurko 8-4. Mun takavärin vedolla, värisuoran vedolla. Hän lyö pienen, mä otan. Tarkoitus on lyödä paljon turneja, kun hän tsekkaa. Turni S, hän check. No mä en voi lähteä siihen lyömään mitään, mulla on kädet aivan käsiraudoissa kiinni. Checkbackkään takaa, riveri 8. Hän lyö pienen. No mä totean siinä vaiheessa, no meistä kahdesta minun rangessa on 8, sinun rangessa ei ole 8. Pannaan ukkopuntariin, mä lyön siihen kylkeen. Hän menee pitkä tankkiin ja kippaa lopulta. Eli se oli hyvä potti. 17 pp nettipelaaja avaa. Mä katson AQ-offari, ei muuta kuin lyödään kolme pettinä lisää. Ja, no hänellä on kongit ja merkit keskeen ja voi voi, se oli paha lobi. Tänään ei ole paljon hyviä asioita tapahtunut. Se AQ kongit käkee, sen jälkeen mä oonkin short stack 20 big blindia. Ainut hyvä asia on, kun äsken tuli avaus, 22 000 välimaksu. Mulla on S isossa blindissa, minä lyön 60 000 ja molemmat kippaa. Täällä koko päivän vähän tekniikka takkuillu. Taas pistettiin turnaus 7, kun jostain syystä applikaatio ei toimi, mihin päivitetään turnaustiedot. En tiedä, mikä siellä on häikkä, nettiyhteys vai applikaation päässä. 3000 euroa on nyt tienattu, eli tämän päivän päivä alkoi, niin 1750 oli silloin. Ja 1300 euroa on niin kuin tämän päivän profit. Kun tässä tunnelia kävelen, se tulee alkupäästä avaus, mulla on pikkupino, mulla on kojisuitti. Ei muuta kuin tuuppaan merkit keskelle, muut kippaa, avaa ja maksaa. Oi, suitilla ahi on pareista. Osuppa nyt. Oi, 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 oi. Rouva pitäis väistää. Ei jumankaan ole. On taitava. Padau! Siitä kun se kolmeauttinen nasahti, niin tässä ollaan vielä pelissä mukana. Ei toki isolla pinolla, mutta pelissä mukana. Ja ei ole tosiaan sen A-guun jälkeen. Mä oon vaan roikottanut paychumpeja, mitä mä oon saanut. Ja ei oo paljon voinut tehdä mitään, kädet on ollut ihan sidottu. Ja 4 000 on nyt päivän rekordi, mitä on rahastettu. Eli 2300 euroa tälle päivää. Eiköhän siinä auta mitään muuta kuin koittaa rypistellä pikkupinolla eteenpäin. On 12 pb:tä, 7-8 suitti pb:ssä. Tulee minitavaus Puttonilta, puolustan. Kloppi 9-5 takavärinvedolla, eli tuplakutari takavärinveto. Hän lyö 1 pb:n. No, se maksetaan kerran kerrasta. Turnii suora kyppi. Tulee toki värit maaliin. Check. Hän check. Riveri rouva.
No, ei ota kun sököttää. Viho painaa mut oolin. Aika pitkän tankin otin, mietiskelin Pille ja miten se näkee tilanteen mahdollisesti. Totesin, että kyllä se taitaa vaan liikaa valuttaa kongisuoria ja värejä ja samalla kaseilla voi jopa splittiin painaa mua pakkaa. Päädyin kippaamaan. Pahaa teki, todella pahaa teki. Sitten on rahakupla menossa. Yhtä kahta pelaajaa vajaa, että rahasijat nousee. Pöydän aggressiivinen veturi avaa. Olisiko 35 000. Mulla on kasit heti perässä siinä keskiposition paikkeilla. Oottelen hetken, että saatais payjumpi. Toi kuitenkin 500 euroa. Lyön puolet mun stackista keskeen. Ei oo payjumpi vielä siinä vaiheessa. On yhtä pelaajaa vajaa. Tulee kipattuna sille avaajalle, kun kyselee siinä, että onko mulla ässät, kun mä en lyönyt kaikkia. Kihittelin vaan mielessäni, että no toivottavasti kippailut kysit tai kympit, kun tää mun puolen stackin lyönti kolme vetti näyttää niin vahvalta. No hän lopulta kippasi, en usko, että hän kippasi mitään kovin tiukasti, mutta tuli payjumpikin heti sen jälkeen, kun kippasi. Eli hyvä näin. UTGs, S5 suitti. Payjumpi tulossa. Mä otan siinä maksimiajat, että mä saan payjumpin kinuttua ylöspäin 700 euroa. Ja liikun sisään, sieltä tulee maksu. Välistä keskeltä. Ja SP menee allin. Vastassa on KQ suitti. S-akka-offari. Ei tarvitse kuin vitonen tai hertat. Ja näin siinä kävi. 3V Oulin S-akka, mulla on S-vitonen ja mitä viimeiset paljastuu. KQ. Ei tarvitse kuin vitonen osuus pari kertaa ja herta. Come on. Otetaan jätkä. Nyt vedetään kuollut. Se oli siinä. GG. Joo, tää kilpailu on nyt mun osalta ohi. Turnaukseen meni sisäänostoihin yhteensä 5 ammusta, eli 1100 euroa laaki, niin 5500 meni rahaa, mutta rahastin 5300, eli melkein omilleni, mutta mulla on siellä yksi kaveri, kenestä mulla on 10 pinnaa, niin vielä mukana. Eli mä saan vielä vähän jännitellä, että paljon mä saan häneltä osuuksia mahdollisesti. Just käytiin syömässä, nyt on vähän takki tyhjä, ja on tunti aikaa, vaan että mä menen spaahan, saunomaan, vähän uimaa. Ja sit sen jälkeen, jos olisi saanut päätä nollattua siellä, niin sit sen jälkeen palaa vielä kasinolle ilta käteispelisessio. Ja ei varmaan nyt sit huomenna ole turnausta, että ehkä se on sit vasta EPT main event seuraava, jos ei ole PLO-turnauksia huomioon, kun mä en oo kattonut ohjelmaa. Mut ei mitään muuta kuin kaikille hyvää yötä, moro!